Yeah.
Oh, yeah.
Thank you.
olin jo Tukholmassakin. Niin mä muistan, että reissut on Yeah.
Same place. Thank you.
Thank you.
naiset uppoivat. Käyttää sitä aina. Nosta, nosta linjaa! Tanska, hyvät kädet! Hyvät! Thank you.
You need to
Yeah.
Old school, I mean.
Ja tuomari.
ymmärrä. Mä oon viimeinen, sä sitten käytän tuon hirsoa. Hei, oi. Käy tilimaa! Thank you.
happened earlier on in the first game. Luckily, Fede was walking past with his beers, right? If you don't mind. Excuse me, mister, can we have our ball back, please? Oh, yeah, someone's keep your eye on the pitch. I would do if the ball was on there. Thank you.
Thank you.
Vanna. Menikö se ulos? Pihan puolen. Tää on oikeesti, mä oon ihan niinku... Oh, my God.
Grazie.
Iso, sulla on pakko lukea. Ei se nyt sikä voi kyllä koella. Mitä sä valitset tämmöisiä päivää?